Tervetuloa uuden asiavirion pariin. Tällä kertaa sitten olisi aiheena tämä terapia. Moni varmasti teistä seuraajista tietää, että olin eilen terapiassa. Sitten on vaikea olla tietämättä, koska sitä aika paljon postasin esimerkiksi Instaan ja YouTubeen, koska se jännitti aika paljon. Se jännitti lähteminen, linja-auto jännitti. Ja nukuinkin sen takia aika huonosti. Se koko matka jännitti sitten. Kun jouduin sinne menee navigaattorin avulla. Enkä luultavasti olisi muuta löytänyt, koska mulla ei ole oikein hyvä suuntavaistoja. Ja enkä yhtään tiennyt, missä tämä on tämä paikka, ja kyllä navigaattori avulla löytää aika hyvin. No sitten kun mä pääsin sinne odotusjuttuun, niin siellä odotettiin ja jännitti. Siis se viimein tuli hakemaan, sehän ei tiennyt mun nimeäni. Mut mä en tiedä mikä sen nimi on. Oikeastaan kyllä se varmasti tiedä, kuka sinne tulee, koska mä olin ainoa, ketä siellä oli odottamassa. Ja se hetki kyllä jännitti niin kauheasti, kun istuin sinne sohvalle. Oikein hillain niin kuin välillä tärisiin. Ennen kuin jossakin vaiheessa niin kuin sanotaan niin kuin jää murtui. Pystyin sitten niinku paremmille puhumaan. No se meni näin, eka se esitteli itsesi ja mä esittelin itteni. Sitten se alkoi puhua siitä, että hänellä on se salapitovelvollisuus. Ja siitä jo hän merkitti jotain ylös. Niin hän kysyy aina siitä luvan ja ja ne, mitkä hän on merkinnyt ylös, niin menee kassakaappiin moneen lukkojen taakse. Ja sitten se kertoi myöskin salapitoihin poikkeukset, mistä hänen täytyy ilmoittaa eteenpäin, jos tulee selville tiettyjä asioita, mitkä vaatii sen, että hänen täytyy ilmoittaa. Mutta senkin tapaus, jos hän joutuu ilmoittamaan, niin hän kertoo siitä asiakkaalle, eikä minulle etukäteen. Siis se kyseli lapsuudesta ja muuten elämässä. Mulla on niinku sellainen tietty niinku mielikuva, ja puhutaan vaan näistä niinku millainen tätä nyt sanoin kuvailisi, tällaisia niin kuin vähän niin kuin tällaisia ikävämpiä juttuja. Et siitä niin kuin puhutaan niin kuin koko ihmisestä siellä. Et siinä otetaan tällä hetkellä esimerkiksi, mitä teet ja millain vietät aikaa. Ja onko jotain harrastuksia tällaisia. Ja millainen on mieliala ollut ja tällaisia kaikkia. Kun kaikki vaikuttaa toisiin. Ja sitten alettiin kysyä siitä, kun olin kertonut niihin murrohiassa. Siitä alkaa kysyttiin. Ja sitten oli joku tällainen juttu, jos oli jotain tuntemuksia esimerkiksi, niin kysyttiin tällä hetkellä. Yhdessä kymppiin piti vastata. Esimerkiksi silloin murrohia, hän yhdessä kymppiin. Mä en mainitti sen tarkemmin, mistä hän kysyi yhdessä kymppiin. Ja siis millainen nykypäin on yhdessä kymppiin. Kaikki siellä tällä hetkellä käytiin. Niin kuin jos oli noin suvun halu näitä kuolematapauksia, niin tällaiset käytiin. Ja miten sen otti.
joutuiko siitä käymään terapiaa. Ja sit kysyin sitä, kuin usein täällä käydään, niin se sanoi, että riippuu tapauksesta. Että yleensä pyritään siihen, että käydään aika usein. Mutta kun sitä odotellaan nyt sitä, että maksaako se. Että saako siihen sitä rahoitusta, niin nyt on hiukan harvemmin. Tai sanotaan näin, että ei harvoin, mutta sillä lailla, aika usein kanssa, mutta ei ihan niin usein kuin normaalisti, koska se tulisi aika paljon maksamaan. Niin kuin joku tuossa sanoi yhdessä kommentissa, että ei jäänyt esimerkiksi ne energiajuomat pois, niin siinä on raha siihen. Mietitään tällainen juttu, että sä ajattelet, että niin yksi kerta maksaa sen verran, mitä esimerkiksi jonkin meni rahaa kuukaudessa, niin ei se ole ihan noin. Kun ne voi jopa ne käynyt tuolla tällä kerran viikossa käyrää, niin se on 4 kertaa sitten ainakin kuukaudessa. Että tulee todella kallis. Ja se myös sanotaan rahoituksen verran, että sulla on hyvät mahdollisuudet. Siihen saa. Tämän tietyn asian takia. Ja siis se kyseli sitä, että onko ketään niin kuin sellaista ihmistä, mille voisi näistä asioista puhua. No mä tietysti sanoin, että ei ole sellaista. Mä en usko, että kukaan ymmärtäisi. No sit kun siihen tuli jotain sellaisia ihmisiä, joilla voisi jotakin asioita puhua, niin se sanoi, että millainen ottaa esimerkiksi homoseksuaalisuus. Mähän olin sillä lailla, että uskoisin, että hyvin. Mut lisäsin siihen perään, että mä en usko, että tätä ottaisi hyvin. No se oli kaksi samaa mieltä siitä. Ja sitten se kertoi jotain harjoituksia, mitä voisi tehdä. Ja sitten se myös sanoi, että tulevaisuudessa tulisi myös kotiin tehtäviä, mitä pitäisi tehdä. Ja tällaista kaikkia siellä käytiin läpi. Mä en käynyt tässä tarkemmin, mitä siellä käytiin. Ja sitten kun ihmiset laittoi näihin nauhoita. Siinä on vähän sellainen juttu tähän, kun mä kävin siellä myös sellaisia asioita läpi, mitä mä en ole täällä puhunut. Ja jos mä nyt tähän lisään sellaisen juttu, niin kyllä se aika vaikea niin kuin tietysti ihmisillä on. Mä en tarvitse tietyllä ihmisillä, jos ei ne kenellekään niin kuin voi puhua. Kun sitä pelkää kumminkin, millä joku reagoi. Näin. Sanoin tää loppuun illan, kun jää oli murrettu, niin puhuminen onnistui aika hyvin. No siinä oli alussa jää. Ja näin. Tässä oli tällainen pieni vire ja varmaan huomenna tulee pelilivee. Kännilivestä tosiaan en vielä tiedä. Nähdään sitten taas suuren videon parissa. Moi.